ja uutta tulee, ei vaan joutuu vähän hakemaan uutta vastaan. Näin tulee vastaan, 2-1 tulos ja käännetään loistava haku toiselle puolelle, mutta tällä kertaa nyt sitten Määttälä ei pääse vetämään. Sitten tulee veto siihen ja hyvä haku olikin siihen. Tämä tilanne jatkuu edelleenkin, vaan jatkuu, kun ei jatku, vaan purkupallo tulee. Kinnunen käyttää vaan Tervamäkelle palloja. Tervamäki harhauttelee siellä, kumminkin yritti tällä kertaa peltopiirin Jessa ja palloa pois, mutta näin tulee sitten poikkari ja loistava torjunta tulee. Haetaan rauhallisella syötöllä siellä alakolmion kautta ja tulee pitkää syötä, mutta aivan tuhoon tuomittu yritys kyllä oli ja sitten Peltokangas ja Poutanen siellä sitten, ja näin tulee veto, ja sitten Peltokangas vetää, mutta oli osittain vaihtokes. Tulee ja syöttää, yrittää syöttää vielä Kellokoskelle, mutta ei aivan onnistu tällä kertaa, hälisi syöttö. Ja sitten tulee jo. Päästäkö heittämään Määttälän pallo, ei aivan onnistu siinä Tervamäki kääntämään, ja taistelee edelleen pallosta, ja sitten kääntää! Ja näin edelleen pallon hallinta pysyy sitten Ispilä tässä ylivoiman viimeisellä sekunnilla. Ja sitten tulee veto, näin pallo maaliin! Just kun pääsee Autanen edustalla vähän kokeilemaan tästä, niin mistä pääsee pallo tulee ja nousee. Näin Kinnunen antaa Määttälälle. Määttälä vetää ylärimän kautta, pallo tulee sitten saman tien. Mäki Jussila pallossa yrittää kielelle. Peltopiri pääsee vetämään, mutta siellä on sitten ensimmäisenä hyvin taistelee Mattinen. Uutta veto tulee tällä kertaa, se sitten menee Pirinen. On, näin tulee Ispi, sitten kääntää laita ja sitten Pirinen vetää ja uusi Pirinen siellä maalilla. Ja näin sitten mennään Eetu Hautaniemen päälle, mennään. Ei sitten enää, kukaan ei ole pistä. 2-1 tulossa nyt sitten ja tulee sitten sitä hieno maali. Maalin tekijä oli sitten myöten Aro taistelee ja ottaa siinä kunnon skriini ja ei siinä sitten kevyemmät miehet kaatuu ja Aro vaan taistelee ja pyörittää maalille ja pallo pomppii hiukseen hienosti sieltä oikealta punaaseen ja Lampinen saa pallon haltuun ja pääseekö Määttälä sitten pallolla vai eteenpäin, ei pääse ja hakee pois sitten ja näin Rasmus kääntää toiselle puolelle sitten Lampinen ja sitten tulee veto, ankkuri pistää. Lampinen antaa takaisin ja tuleeko veto, ei tule sitten pakka vasemmassa laajassa, suuntaan kääntää, näin tulee sitten ylivoiman maali ja Kellokoski ei pääse käydä, Peltälä hänen kautta pallo pomppii sitten, Ispin kaveri tulee potkuun ja Määttälä yrittää pistää nopeet, ei vaan onnistu, näin on tällä kertaa Ahoselle, Ahonen vetää, aivan onnistu, että Tervamäki vetämään, Tervamäki taistelee, pitää pallo ja lähtee kantille ja pallo pomppii Kinnusessa maali edustalle ja korkea maila. Näin näyttää maalivahin jalkoihin, se jää sitten, Kellokoski taistelee ja näin ylös näyttää ja nyt sitten, ja se Eetu Hautanen ujuttaa, ei pallo vähän karkaa, ei päässyt syöttämään Kinnuselle ja maila lyönnistä vapaari tulee ja sitten haetaan sinne ja näin!